No niin. Nyt nämä parsakaalit, kun nämä oli siis jäisiä parsakaaleja, niin nämä on nyt ollut tässä tasan tunnin. Nämä on vielä kohmeisia, mutta mä pystyn näitä vähän käsittelemään, eli mä pikkusen pienen näitä. Minä tykkään ostaa just näitä Lidlin jäisiä parsakaalipusseja, koska ne on tosi edullisia. Ja nyt tähän mä käytin reilu puolet. Siinä pussissa on 750 grammaa, niin mulla on tässä näin noin 500 grammaa näitä. Ja loput mä käytän sitten muihin keittoihin tai ruokiin. Mutta sitten muutenkin niin nämä on hyvä, jos haluaa tehdä tätä keittoa, koska näissähän ei hirveästi ole näitä varsia. Eli sitä varsia, jos sä ostat semmoisen parsakaalin, niin siinähän on aika paksu se semmoinen varsi, niin ei mene hirveästi hukkaan. Eli nyt mä vähän pienin näitä ja laitan tässä on vähän tätä vartta, niin mä pienin tämän pienen varrenkin vähän pienemmäksi. Niin. Näitä mä tykkään käyttää tähän keittoon. Eli alan nyt pienemmän näitä sitten. Eli puolitan noita. Nämä on justiin sopivasti. Tästä nyt mä otan tuon varren pois. Ja nämä mä pienin tämmöisiksi palasiksi. Ja tämän varren, kun tää on vähän semmoista, niin mä laitan puoliksi ja pistän vielä pienempiä osia ja laitan ne tonne keittoon. Laitan tonne keittoon mukaan. Toi on sopivan pieniä. Mutta sitten jos esimerkiksi mä teen noista tuoreista parsakaaleista niin keittoa, niin en tietenkään heitä niitä varsia pois, vaan mä laitan ne sitten pakasteeseen ja teen sitten esimerkiksi sosekeittoon, kasvissosekeittoon käytän niitä. Ei missään tapauksessa kannata heittää pois. Sinnehän ne menee. Ja yksi vinkki on myös,
että jos teet tuoreesta, niin ne varret, nehän voi erikseen keittää ja soseuttaa blenderillä ja lisätä sitten tähän varsinaiseen keittoon sitten sen soseen, jotka sä oot tehnyt niistä varsista. Elikkä mitä ei heitetä pois. Minä nyt pienin nämä ja rupean sitten tekemään keittoa. Kaikki kasvikset on nyt pilkottu ja tunti tosiaan oli, nämä oli tunnin tossa, että näitä pystyy käsittelemään. Näin. No niin, nyt on pienitty kohmeiset parsakaalit ja aletaanpas sitten, mennäänpäs tonne kattilan puolelle sitten seuraavaksi. No niin, nyt nämä on, porkkanat ja sipulit on kiehunut tuossa vedessä 5 minuuttia. Ja nyt mä lisään sinne siis nämä parsakaalit, kohmeiset parsakaalit. Näin. Ja antaa sen nyt ruveta kiehumaan, kun ne on vähän jäisiä, niin sen aikaa odotetaan, että se rupeaa kiehumaan. Näinhän kypsyy 6 minuutissa nyt nämä parsakaalit. Et lisätään sinne kohta kerma ja sitten vielä toi koskenlaskija settar, juokseva juusto. No niin, nyt rupesi kiehumaan pikkusen tämä keitto, kun mä laitoin noin kohmeiset parsakaalit sinne, niin nyt lisätään sinne kermaa, 2 desiä ruokakermaa. Voi laittaa vaikka kuohukermaa, mutta mä laitan nyt tähän ruokakermaa.
Pikkusen vettä sisälle. Noin. Ai että. Ja sitten laitetaan sinne vielä juokseva koskenlaskija ruokadippi cheddar. Tää on ollut mulla tässä huoneen lämmössä nyt sen aikaa, kun mä oon tehnyt tätä ruokaa, että tää on niinku sopivasti sulaa. Mä laitan tänne pikkusen kiehuvaa vettä vielä. Hörskyttelee sitä ja otetaan kaikki pois täältä. Kiehuvaa vettä sinne ja ihana tuoksu. Pyöritellään tässä. Saadaan kaikki pois purkista. Näin. Sitten mä lisään tänne pikkusen Emmental juustoraastetta. Tässä on 2 desiä tässä. Tää on 2 desin purkki. Niin mä laitan sinne 2 desiä. Toki voisi olla vaikka cheddar juustoraastetta, mutta mä laitan tän 2 desiä tätä Emmental juustoraastetta. Se sakeuttaa tätä vielä lisää. Jotkuthan tekee niin, että ne laittaa tuossa, kun ne freesaa noita sipuleita, niin vehnäjauhoja, mutta minä en halua laittaa vehnäjauhoja tähän, koska tämä samainen ohje menee hyvin myös semmoisille WHO-ruokavaliota noudattaville. Eli sen takia haluan. Eikä sitä vehnäjauhoa ihan turha laittaa tämmöiseen. Veden määrää voi vähentää halutessaan, jos haluaa oikein paksua. Mutta minä tykkään, että keitto saa olla keittoa ja se saa olla tämmöistä notkeeta. Jep. Ja nyt mä lisään vielä vähän suolaa sinne. Eli tässä oli 1 teelusikallinen suolaa, niin mä laitan puoli teelusikallista suolaa. Sitten siellä oli 1 teelusikallinen mustapippuria. Niin mä lisään puoli teelusikallista mustapippuria. Ja mä haluan, että siellä on tää valkopippurimaku, niin lisätään sinne 1/3 teelusikallinen valkopippuria. Tähän sopii myös chili, mutta tällä kertaa en laita. Ja suolan määrää voi itse määrätä. Minä käytän merisuolaa. Se on eri makusta kuin tuommoinen perusruokasuola. Merisuola on hyvä mun mielestä. Naama. Nyt on hyvä. Ai.
Kokeillaanpas noita parsoja. Ihan vähän aikaa saa olla. No on nyt vasta pari minuuttia sinne kiehunut, niin 3 minuuttia, niin sitten on hyvä. No niin. Sitten minä rakastan, että kaikissa ruuissa pitää olla happoa. Se jotenkin kruunaa tämän ruuan, niin minä laitan omenaviinietikkaa tähän ruokalusikalle. Pontsu on ihan älyttömän hyvä, se kikkomainen semmoinen pontsu. Laitetaan vielä toinen ruokalusikalle. Noin. Täydellistä. Nyt on hyvä. Ai ai. Tähän myös käy sitruuna, jos haluaa laittaa, mutta kyllä se happo. Tämä keitto on valmis. Ei mennyt kauan. 15 minuuttia. Plus sitten, että piti pilkkoa noita. Annetaan sen nyt. Mä nostan tämän levyltä pois, annetaan jäähtyä ja tehdään sitten annos ja ripotellaan päälle sitten vielä. Itse asiassa mä voisin tähän jo laittaa vähän päälle, niin kun mulla on tässä ruohosipulia, niin laitetaanpa ruohosipulia tähän. Ja loput lautaselle. Nyt otetaan levyltä pois. Valmis! No niin, nyt maistetaan sitten tätä parsakaalikeittoa. On kyllä herkullista. Herkullisen näköistä ja on kyllä hyvääkin, on mä sen verran sitä maista. Keiton pitää olla tämmöistä keittoa, ei mitään paksua muussia, vaan keittoa. Semmoinen pehmeä juustonmaku tässä, ei mikään voimakas. Ihanan makuinen keitto. Mä ensimmäistä kertaa laitoin cheddar juoksevaa ruokadippiä. Ehkä seuraavalla kerralla niin laitan ihan sitä koskenlaskea voimakasta sitä palajuustoa tähän. Tämäkin on hyvä, mutta mä toivoisin pikkusen enemmän sitä juustomakua tässä. Vaikka lisäisin sitä emmentaljuustoa. Eli ensimmäistä kertaa kokeilin sitä ruokadippiä. Se on ihan hyvä maku tähän näin. Menee just niin sillä, että jos koko perhe ja lapset syö. Mutta ensi kerralla mä laitan kyllä sitä koskenlaskea voimakasjuustoa tähän. Tää on hyvä ja tuo valkopippuri ja mikä se oli, rakuunaa mä laitoin tähän, niin maistuu ihanasti. On hyvä. Ei ole kieltämistä. Todella hyvä.
No, ihana makuista keittoa. Kiitos kun katsoit. Toivottavasti sait tästä ideaa. Edullinen ruoka. Tästä tuli iso satsi. 2 porkkanaa ja puoli kiloa parsakaalia, pakasteparsakaalia, niin on kyllä edullista ruokaa. Hyvä on. Moikka!